Joo, oli tässä nyt on vähän. Piti pelissä mutta uudelleen ja käynnistää. Ja sitten ladata se mikä viimeisimmäksi oli. Tässä on nyt uudelleen tämä sama, mutta niitä ei ole ihan niin paljon nyt tässä. Niitä onni kävi ja nyt tuli vähän vähemmän, koska se oli tallentanut siihen, mitä oltiin sitä kyllä raidaamassa. Se oli tallentanut siihen, nyt tuli ottanut 200 niitä vihollisia. Ja nyt minä olen niitä tässä tappamassa. Ihan suora. Tämä myös saattaa ehkä hyvällä tuurilla voittaa, kun näitä on vaan 200. Elikkä äsken vielä jumitin tuonne tyylikkäästi tuonne hienosti tuonne puitten väliin. Semmoista jumitusta en kyllä ihan tarkoittanut, mitä mä sanoin silloin muistaakseni, että nyt vois tyylikkäästi jumittaa tai ottaa sinne päin, niin en kyllä ihan sitä tarkoittanut. No hui hemmetti, mutta on vielä ainakin 30 000. No tähän jumalat, nyt lähdetään kyllä karkuun. Pitää tämmönen hevonen kuolee kuitenkin ihan justiinsa. Tapetaan nämä. Noin. Tuleehan nyt siellä. Kuolet kuitenkin. Mähän sanoin, että sä kuolet kuitenkin. Minusta tuntuu, että me ei kyllä voi tätä vieläkään. Ja varmaan pitää ottaa uudelleen reemaksi tässä. Meillä on monta farmereita ihan hemmetistä. Me nyt suunnilleen onnistun tappamaan, mutta muista ei ole tietoakaan. Yritetään ainakin. Ja yhtä ei auta asia, että mulla on 2 noita ukkoa perässä. Ainakaan se ei auta yhtään mitään. Noin, sinne kuoli yksi, mutta niillä on archerit, nehän murhaa mut ihan täysin. Tulee ku just, no niin, se ampui mua suoraan jonnekin. No niin, me hävittiin. En halua, että mä tallentaa siihen. Ei, se taas kerran tallentas. No niin, ei oo enää mitään hyötyä yrittääkään. Niille jää 40. Ei hemmet. Noin, pääsin karkuun, mutta ne ottaa mut kiinni uudelleen heti, kun ne on nopeampia kuin minä. No niin. Se ei ollut kovin pitkä vappaus. Joo. Mä tapaan ne yksin. Mä oon niin pro, mä tapaan 41 jätkää ihan yksin. Ja ehkä nyt löydän ne täällä ensimmäisenä. Ne on varmaan tuolla ojassa. No niin, sieltähän ne kimpuaa sieltä ojasta ylös. Mitä hemmetin apinoita te oikein ootte? Pysykää sillä ojan puolella, minua ei kiinnosta. Sinä farmeri ainakin tapaa itse. Oho, mä osuin johonkin, Osuin toisenkin kerran. Kolmannen. Hui hemmetti, sinä pysy kaukana minusta. No ei kuollu sitten. Onneksi mulla on sieltä täydet healtit, mutta ei, niillä on noita archereita. Tämä saattaisi ihan hyvin onnistukin, että minun suunnitelma, jos minun hevonen ei kuole. Ja jos minä en kuole. Ja jos ne archerit kuolee. No niin, minä olen kuollut mieskähän justiinsa. Kestä kun minä lyö 50% minun lyönnistä aina hutiin, niin se ei ole hirveän hyvä. Archerit kuolkaa. No niin, sinne kuuli hevon. Ja minä sitä myötä. Ihan varmasti kiinni. Mä en kerkeä iske yhtään kertaa, kun nuo tappaa. Onko nyt reilu peli tämmönen? Ainakin 10 jätkää yhtä vastaan. No on näköjään, minä tapaan ne vielä. Mä oon niin pro, että mä tapaan kaikki. No niin, sitten kuoli yhteen Nord-rekruittiin. Mä tapoin niiltä, eiku 7 woundettiin. Perhana. Ne pöllii mun ruuat. No. Läppä nyt liikkeelle sille 40 ukolla. Juokse. Nyt on kyllä kovin hurjan nopea ainakaan. Mitäköhän ne jätti mulle? Jätti ne mulle kaiken.
White siinä nuo tietenkin vei, mutta... Tuo ei kyllä kovin mukava yllätys ollut. Perhana. Feilasi ihan sataisella tuonkin sitten. No, tästä me noustaan vielä. Minäpä taidan tämän pelin siksi aikaa... No perhana ottaa... Eiku... Siis silloin... Minä otan tämän kuvaamisen siksi aikaa pois, kun minä olen kerännyt uudet joukot, eli nähdään sitten taas, että hei. Joo, eli en ole vielä sitä armeijaa saanut kasattua, mutta löysin tämmösen tournamentin, eli minä menen sinne ja yritän saada vähän rahaa. Mä oon sen tää archeri pitkästä aikaa. Ja siinä en ollut vielä kertaakaan, mutta... Pääset tästä. Luulis ainakin. Joskus mä tällä archerilla oli ihan hyväkin, mutta mä en näe oikein tällä osaa. Ei oo mikään vahvin laji enää. Ollut pitkä aika. Tuolla kannattaa nyt taas selvää, ketä tästä ampuu. No, osuin tuohon jätkä. Osuin johonkin. Minun ukot, tai siis minun ukot, kun omat kuolee tässä. Archerilla vaan äärettömän ärsyttävää ampua, tai siis ampua, kun... Täällä ei oo mitään lyöntiasettakaan, niin tämä vaikeeta. Sitten kun hiiri vielä välillä bugit tälleen, niin... Tämä itestään ampua. Tosiaan, kun siellä on muutama hevonen rivissä näköjään. Mä välillä ammukkasin, jos mä tahoon tämän ampuvan, niin... Sekin on huono. Mä suunnille on saanut tuo tyypin tähtämä, elikkä se kuoli sinne. Tonkkasaisin tuon toisen kuppettua, no ei se kuoli kanssa. Ammutaan vähän tuonne, jos osuus. No ei sitten. Lisää. Rahaa. Tuosta karsitu aika monta näköjään tuosta yhdestä. Me ollaan niinku archereillä ja noja noilla kepuukoilla. Yksi jätkä meillä on muulla kuin archerilla. Tämä ei oo reilua tämä peli. Vaat siis tekee tietenkin nuin. Kokeilu. Mä nyt minkään hevoseen osunut tossa. Tapaata itses. Mutta ei oo mitään hyötyä sun ukoilles. Kuitenkin. Noin, siellä on tuommonen. No se kuoli sinne. Sitä on oma ohta. Lisää denareja. Sitten taas ammutaan. Siitä esitti yksi osuma ainakin. Mä en älyä minkä takia, että mä en välillä ammu niinku tiettyyn kulmaan, vaan se on erittäin ärsyttävää. Mennään tähän ihan nokaa ettei ampumaan. Enkä asu siitäkään. On meillä kyllä aika taitava tässä archerilla olemassa. No, taas se ei ammu no niin hyvä, me omaahan pistän tähän sataisella. No, elää minua tule ampumaan, kuolet vaan. Tää on vaikka tapaan sinut vielä kuitenkin. No niin. Keltainenkin siellä. Tapaa itse, susta ei mitään hyötyä. Ai. Ai. No ai hemmet. Kyllä se nyt on tarkka. No niin, hei vähän. Ai. Niin sullekaan annetaan sitten tommonen tikari ja mulle ei. Niin, onpa reilu. Sinäkin tapaa itse. Osuin pää. Lisää rahaa. Sitten, no niin, nyt sitten vaihtuu... Tämä, no, tuo oli sentään helppo. Lisää rahaa. Fight in the next round, okei.
Tuo javelin, se ei osu sille minnekään. Kyllä minä käyn täällä. No ai vittu. No niin, sulla on tää kilpi tapaitsi. No, yritänpä täällä nyt osuakin jonnekin. Joo, elää heilun niin paljon, minä osun minnekään. Nyt se toi mukaan jumittaa seinää, mutta ei sitten. Ai. Minä kuolen vielä tähän ukka. Tai sinä akka katsoa. Minun päähän, miksi sinä kuole? Noniin. Topetaan hevonen äkki. No ei sitten. Noin, nyt tämä on varmaan viimeinen. Hei, mulla on kahden käden miekko. Noin, sit tuli hyvin damake. Sit tuli uudelleen ihan hyvin damake. Sit lähti hevonen. Se blokkas kuoli, se oli oma. Noniin. Mä voitin 3000. 3900, niin. Tosiaan mä en nyt saanut kuin pari joukkoa vasta. Siinä ei kauan nyt mä tänne pääsin. Elikkä mä tän tämän uudelleen pätkästä, kun mä taas näitä ukkoja täältä etsin. Elikkä hei vähän. Joo, nyt meillä on näitä serttereitä vastaan tappelu ihan just nyt. Koska ne tulivat minun kimppuun. Mulla on joku tämmösiä ihan ensimmäisiä ukkoja, mitä tullut saa tulla kerit. Nulla onko. Ei nulla ole yhtään hevosmiestä, niin tämä on helppo. Mulla kaikille antais laiva Archer tai ainakin. Minä en kyllä asu minnekään Archerille. No yrittää ainakin. Hei. Mua hevosen asu tapa itse. No niin, siitä kuole. Nyt ainakin pitäis saa pikkasen tuota. Ootahan nyt sekunti. Experience, kun tapetaan näitä ukkoja. Kohta mennään myös svaduille päin. Etsimään noita, mitä ne nyt on. Ukkoja siis etsimään svaduilla. Mä saan man at arms. Hei, mä saan manhuntereita. No en mä nyt. No otetaan sitten skirmish raid. 20 ei tarvita. Noin. Montakohan? 5. Nyt ne on hevosmiehiä. Noin. Sieltä tulee lisää deserttereitä. Tapetaanpa nekin tässä samalla. Niitä on vähän enemmän muistaks. Tai mitä katsotaan. No niin, mulla on hevosmiehiä nyt. Muutama. Se auttaa ainakin asiaa. On se ainakin mukava näköis, kun tuo oma lipu nuo kuvat nytten kilvissä ja tuossa päällä, niin ainakin tietää, että ne on minun puolesta. Sinne kuuli ensimmäinen. Tuo lähes se karku, se kun nössö vaan. Lähden lähde karku, sä oot omas freilat, jos lähdet karkuun. Jos sä kuolet, niin sä et petä omies. No niin, eiköhän te kilpiä ihan yli varustettua aito kilpi. Noin. Hei, mä saan leveli, mä olen kyllä 12 nyt. No, ai. Tähän tapaa minua. Noin, mä tapoin sut. Se on parempi. Niin täällä oli taas 3 ukkoa yhtä vasta. Aika reilu. Siitä on vähän tasoittamaan tilannetta ja tappaa kaikki. Noin. Ei monta nyt, kun mä oon tappanut itse varmaan jo sen 12 näitä. Ja silti näitä vieläkin on täällä. Koska mä olin ne huti ainakin kaikista. Noin, nyt se kuoli ainakin se. Tuolla nyt se on vielä yksi, onko se kuolee just. Noin. Kerik Tripesman tappu sen. Oi kuinka noloa. Lisää manhuntereita, se on hyvä, että ne on hyviä, ehkä. Minä etsin. Toon mukaan ne on hyviä. Noin, taas tulee hevosmiehiä. Tai kyllä vieläkin, näin kun mä laitan charmiin, että kohta saa lisää power travia, kohta voisi laittaa